varmasti olisi tärkeää, jos jo koulussakin ja kodeissa voitaisiin edistää tuommoista omaa ajattelua ja harkintaa. Kyllä, kyllä. Se olisi tärkeää juuri, ja eiköhän tuolla koulumaailmassa ala olla. En tiedä, olen siellä ollut niin vähän kontaktissa kouluihmisten kanssa, mutta uskon nyt mielelläni, luotan siihen, että seuraavat aikansa opettajat. Sen minä tiedän, että tuommoinen pelkkä muodollinen koulusivistys, se ei takaa mitään. Se nähtiin Hitlerin aikana ja se on nähty kaikkialla muualla, monessa muussa maassa. Se nähdään Amerikassa, missä tahansa ja meidän maassamme. Pitää muistaa, että lähtää tässä mieleeni, Saksassa vaikutti Hitlerin lähimpänä, yhtenä lähempänä miehenä Heidelbergin maailman kuulun yliopiston valmistama filosofian tohtori, jonka nimi oli Joseph Goebbels. Ja mulla on tuolla hänen sanojansa suuri määrä tuolla kirjastossa, niin sanasta sanaa, niin kuin Hitlerinkin sanoja. Mutta näitä Hitleriä ympäröivien oppineiden ihmisten sanoja. Goebbels sanoi muun muassa näin, pääsen sanaa tarkasti lainaten häntä. Jeesus ei ollut juutalainen. Jeesus oli arjalainen. Tätä ei tarvitse todistaa, koska tämä on tosi asia. Se pitää olla filosofian tohtori, joka osaa lausua näin. Ja tätä samanlaista filosofian tohtoriutta on maailma tulvillaan. Se semmoinen pelkkä muodollinen, opillinen sivistys ei takaa mitään. Ihminen voi olla täysin horkka unessa, vaikka hänellä olisi titteleitä kuinka peijakkaammoinen rivi. Sinä olet kertonut myöskin kirjassasi siitä, miten nämä ihanteet, jotka ovat ikivanhoja, ne ovat ihmiskunnan piirissä olleet olemassa tuhansia vuosia, miten ne saattavat monta kertaa kääntyä aivan vastakohdikseen. Joo, se onkin mielenkiintoinen tosiasia. Tämäkin on taas sen tosiasia, joka tutkii, ottaa vaivakseen tutkia, sanokaa me maailman uskontoja ja historiaa. Niin tekee saman hämmästyttävän havainnon, minkä tein kerran itse, verraten nuorena miehenä tosin. Onneksi jo. Ja siitä saakka olen ollut ikään kuin tietoinen tuosta vaarasta. Sattumalta lueskelin, olin saanut juuri englannin kielellä alku oikein arvokkaita teoksia, jotka kestävät buddhismin historiaa. Ja kerrottiin sitten buddhalaisia sutroja, vanhimpia autenttisia tekstejä, joita on tallella vielä. Ja niitä lainattiin ja sitten kerrottiin buddhismin kehitystä eri maissa. Täällä Kaakkois-Aasiassa, Kiinassa ja muualla, Tiibetissä. Ja sitten tultiin juuri Tiibetin kohdalle. Ja kerrottiin, joka Tiibetissä on rinnakkain, mitä syvällisin buddhismi, hämmästyttävän syvällinen buddhistinen elämän filosofia, joka todella edustaa jonkunlaista henkistä vapautuneisuutta. Ja sen rinnalla sitten muodollinen buddhismi, oikein pitkälle kehitettynä. Ja siinä sitten otettiin esimerkkinä Tibetissä hyvin tunnetut rukousmyllyt. Buddha oli nimittäin Buddhan perussanoma oli tämä, jos sallitaan se sanoa tässä lyhyesti, että jokaisessa ihmisessä on latenttina mahdollisuus herätä. Me elämme maajaan unessa, siis aivan samalla kannalla kuin nykyään syvyyspsykologit. Ja, mutta ihmisessä on mahdollisuus herätä. Ja jokaisen ihmisen pitää huoli omasta heräämisestä. Olkaa oma lamppunne, hän sanoo. Tästä puhuessa hän sanoo erässä vanhassa sutrassa, älkää rukoilko, jumalat eivät teitä kuule. Jokaisen on omakohtaisesti oivallettava totuus. Ja vanhat sutrat sanovat, Buddha ei milloinkaan opettanut kenellekään totuutta, sillä hän tiesi, että totuutta ei voi toinen ihminen toiselle opettaa, vaan ihmisen on se oma vireisesti, omintakeisesti oivallettava. No niin, tämmöinen oli Buddhan opin sanoman ydin. Ja mitä tapahtuu Tiibetissä ja miksepä muuallakin? Rakennetaan rukousmyllyjä. Rakennetaan rakkineita kädellä veivata ja sinun nauhoille präntättynä, kirjoitettuna rukouksia. Niitä jumalat katsoisivat näin, kun niitä rukouksia vilisee. Ja sitten, kun ollaan oikein laiskoja, niin laitetaan tuulimylly pyörittämään tätä rukousmyllyä. Eikö se ole mennyt silloin Buddhan opetus päälaelle? No, mennään edelleen. Otetaan kristinusko, meille kaikista läheisiä tunnetuin. Otetaan siltä sen... Se, mikä sinun sanoisinko uskoakseni ydintä,
Ja ainakin Mahatma Gandhi, joka tunsi näitä asioita hyvin, sanoi, että vuorisaarna on maailman uskonnollisen kirjallisuuden kallein helmi. Ja se, me olemme kaikki pikkulapsista saakka kuulleet siitä, joskus siitä merkillisestä sanasta, joka järkytti silloista ympäristöä. Hän sanoi nimenomaan, että te kuulitte sanotuksi niin ja niin, mutta minä sanon teille. Ja niinpä hän sanoi, te kuulitte sanotuksi, rakasta lähimmästäsi ja vihaa vihollista ja niin poispäin. Mutta minä sanon teille, rakastakaa vihollisianne. Tehkää niille hyvää, jotka teitä vainovat ja vahingoittaneet. Rukoilkaa niiden puolesta, jotka teitä sadattelevat ja niin edespäin. Ja mitä on tapahtunut? Jälleen minä mielelläni lainaan noita päteviä tutkijoita kaikella kunnioituksella, koska heillä on ollut tilaisuus tutkia enemmän kuin minulla, niin heitä kannattaa kuunnella. Tämä Herbert Spence, ei, kun tämä mikä se oli äsken tämä laina siitä, tämä Bertrand Russell sanoo erässä teoksessansa, että on vaikea käsittää, miten muutoin selväjärkisiltä vaikuttavat ihmiset saattavat tosissaan väittää, että kristin usko voisi lopettaa sodat. Ja hän jatkaa. Tätä väitettä ei voi muutoin käsittää kuin siten, että sen esittäjät kuuluvat niihin ihmisiin, jotka eivät kykene oppimaan historiasta mitään. Sillä mehän kaikki tiedämme, että kristikunnan historia on valitettavasti täynnä verta, tulta ja kärsimyksiä, hirvittävää julmuutta, ristiretkejä, uskonsotia, inkvisiitiota ja sota. Meidänkin esi-isämme 30 vuotta tappoivat Jeesuksen, Kristuksen isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen tuolla ympäri Eurooppaa. Ja me ylpeilemme vielä tänä päivänä, että me Puolan, Lützen ja Narvan tantereilla verta vuoti ja niin poispäin. No niin, tämä me kaikki tiedämme, että kristin usko on ollut todella valitettavasti hirvittävä kulttuurin yllä tuommoinen kattaja, kristin usko. Tämä on historiallinen tosiasia. Mutta kun minä tämän totean, niin minä tekisin kauhistuttavan vääryyden, ellei heti lisäisi toisen tosiasian. Kristittyjen maailmassa on nähty ja nähdään tänä päivänä myöskin ihmisrakkautta, hyvyyttä, totuudellisuutta. Niin ihmeellisissä mittakaavoissa, että minä vaieten kumarra ja kunnioitan juuri sitä ihmisyyttä, sitä rakkautta. Ei saa siis sanoa, että kristin usko tekee tätä, mutta kristin usko tekee myöskin tätä. Nyt mulle on sanottu tuhanteen kertaan, kun on näistä asioista tullut puhe, niin mulle on tultu huomatta monta, mutta kuule, ei se ole todellista kristiuskoa. Mikä on todellista kristiuskoa? Meillä täytyy ehkä silloin omaksua se vanha tunnettu paradoksi, että viimeinen kristitty kuoli Golgatalla. Jos me tämä omaksumme, niin sitten varmaankaan Kristus ei ole saanut tätä aikaa. Mutta mitä tapahtuu nykyisin, sanokamme Pohjois-Irlannissa, Belfastissa ja muualla. Siellä hartaat kristit menevät ja heittelevät polttopulloja toisen kristityn ikkunasta sisään. Siellä saattaa olla sairaita, vanhuksia, lapsia. Ne palaavat sinne. Ja nämä heittää polttopullon toisaan jälkeen. Jos ne yrittää paeta, ne ampuu niitä. Jeesuksen, Kristuksen ja Jumalan nimeen. Nämä on tosiasioita. Ja nämä pitää tunnustaa tosiasioita, muuten me herää. Me olemme nyt pohtineet näitä ajatustapoja ja asenteita hyvinkin pitkään ja arvoja. Mitkä ovat sitten ne arvot, joita meidän todella tulisi pitää kunniassa ja yrittää noudattaa? Välähtääpä mieleeni jälleen antiikin Kreikan filosofian ajoilta eräs arvo, kolminaisuus, joka voitaisiin ilmaista suomalaisella sanalla totuus, hyvyys, kauneus. Ja tämä totuussana, koska jos se otetaan tuollaisena abstraktiona, se on liian vaativa. Kukapa uskaltaa sanoa mitään, mitä on totuus. Se on sitä mahdoton sanoin ilmaista. Ja meillä ei ole siitä, kukaan meistä, joka vähänkään on totuudellinen, ei voi rohjeta puhua jotakin totuudesta, lopullisesta totuudesta tarkoitan. Mutta tuo suomalainen sana totuudellisuus on jotakin hyvin inhimillistä, hyvin luonnollista ja hyvin mahdollista. Ja sitä minä tahtoisin tähdentää.